Jos haluat lisää tällaista sisältöä, tilaa kanava ja tykkää videosta. Muistan sen päivän kuin eilisen, vaikka siitä on jo tovi vierähtänyt. Olin saanut aika ikävän haavan käteeni, kun olin yrittänyt askarrella jotain vähän liian kunnianhimoista tyypillistä minua. Veri roiskui ja tuska iski, joten ei auttanut muu kuin suunnata päivystykseen. Siellä minä sitten istuin, käsi sidottuna ja vähän pökerryksissä, kunnes ovi aukesi ja hän astui sisään. Siinä se oli. Aatos. Voi pojat, millainen ilmestys. Pitkä, ryhdikäs ja sellaiset silmät, että niihin olisi voinut hukkua. Ja se hymy. Ei mikään sellainen virallinen pakotettu hymy, vaan lämmin ja aito, sellainen, joka tavoitti silmätkin. Yhtäkkiä minun haavani ei tuntunutkaan niin pahalta. Tai no, tuntui se, mutta Aatoksen läsnäolo vei osan tuskasta mennessään. Hän esitteli itsensä rauhallisella äänellä ja kertoi, että hän hoitaisi käteeni kuntoon. En ollut varma, pystynkö edes vastaamaan. Sen verran olin lumoutunut. Hän oli uskomattoman ammattitaitoinen, mutta samalla niin inhimillinen. Ei sellaista kylmää etäisyyttä, mitä joskus terveydenhuollon ammattilaisissa tapaa. Hän puhui rauhallisesti ja selitti jokaista liikettään, vaikka tuskin kuuntelin, niin keskittynyt olin hänen olemukseensa. Kysyi vointiani ja varmisti, etten tuntenut liikaa kipua. Hänen sormensa olivat pehmeät ja taitavat, kun hän puhdisti ja sitoi haavaa. Tunsin pientä kihelmöintiä iholla, kun hänen kätensä hipaisivat omaani. En ollut varma, oliko se kivusta vai jostain aivan muusta. Siinä me olimme, hetken aikaa vain me kaksi. Minä tuijotin häntä kuin nuori teini-ikäinen poika, ja hän hoiti työtään rauhallisesti ja keskittyneesti. Yritin keksiä jotain fiksua sanottavaa, jotain, joka saisi hänet kiinnostumaan minusta edes vähän. Mutta aivoni olivat tyhjät. Pystyin vain mutisemaan kiitoksia ja toivoin, että voisin jotenkin pitkittää sitä hetkeä. Aatos kysyi jotain toipumisesta ja ohjeista, mutta ajatukseni harhailivat. Olinko koskaan tuntenut tällaista vetoa ensisilmäyksellä? Tuskinpa. Tässä oli jotain erilaista, jotain syvempää kuin pelkkä pinnallinen ihastus. Kun hän oli saanut homman valmiiksi, hän hymyili jälleen ja antoi ohjeet jatkohoitoon. Käsi oli siististi sidottu ja kipu oli jo laantunut. Mutta minun sydämessäni oli alkanut uusi kihelmöinti. Kun hän poistui huoneesta, tunsin valtavan pettymyksen. En ollut saanut sanottua mitään merkityksellistä. En edes kysynyt hänen nimeään, vaikka olin kuullut sen jo kerran. En pystynyt. Kaikki tapahtui niin nopeasti ja olin niin yllättynyt omista reaktioistani. Jäin tuijottamaan sulkeutunutta ovea ja mietin, näkisinkö häntä enää koskaan. Se ensimmäinen katse oli jättänyt minuun lähtemättömän jäljen, ja tiesin, että halusin nähdä hänet uudelleen. En vain tiennyt miten. Sieltä päivystyksestä poistuessani olo oli aika hämmentynyt. Toisaalta käsi oli parempi, mutta toisaalta pää pyöri vieläkin Aatoksen takia. Ei auttanut kuin mennä kotiin ja yrittää rauhoittua. Muutama päivä kului aika lailla sumussa. Käsi parani ihan hyvin, mutta mieli oli levoton. En saanut. Hän sanoi, että vastaanotosta oli kerrottu minun yhteydenotostani. Hän vaikutti hieman yllättyneeltä, mutta ei mitenkään negatiivisesti. Kysyi sitten, miten käteni voi. Kertoi olevansa iloinen, että olin ollut tyytyväinen hänen hoitoonsa. Ja sitten, aivan kuin ohimennen, hän kysyi, olinko ollut tosissani sen kahvittelukutsun kanssa. Voi pojat, olin. Sanoin heti, että totta kai olin. Hän naurahti ja sanoi, että voimme sopia ajan, jos minulle sopii. Sovimme tapaamispaikan ja ajan. Puhelun jälkeen minulla oli voittajafiilis. En ollut koskaan aiemmin ollut näin rohkea, ja nyt se oli kantanut hedelmää. Seuraavaksi oli vuorossa tapaamiseen valmistautuminen. En ollut oikein varma, mitä pukea päälleni. Halusin näyttää hyvältä,
mutta en liian ylisuoritetulta. Ja mitä sanoisin? En halunnut, että tapaamisesta tulisi mikään potilaan ja hoitajan juttu. Halusin, että se olisi 2 ihmisen välinen tapaaminen. Olin jännittynyt, mutta samalla niin innostunut. Tämä oli ensimmäinen kerta elämässäni, kun tunsin, että tässä saattaisi olla jotain todella suurta aluillaan, ja se kaikki alkoi siitä yhdestä, hassusta haavasta kädessäni. Se päivä, kun tapasimme, tuntui jännittävän kauan kestävän. Valitsin päälleni siistit farkut ja rennon, mutta freesin paidan. Ei mitään liian sliipattua, halusin näyttää omalta itseltäni. Kun kävelin kahvilaan ja näin Aatoksen istuvan siellä jo odottamassa, sydän jätti lyönnin väliin. Hän näytti vieläkin komeammalta kuin muistin, vapaa-ajan vaatteissa ja rennompana kuin sairaalan käytävillä. Hänellä oli yllään vaalea neule ja hymy kasvoillaan, kun hän näki minut. Se hymy oli se, joka sai polveni notkahtamaan. Hän nousi ylös ja tervehti minua lämpimästi. Kättely oli luonnollinen ja tunsin pienen sähköiskun käsivarressani. Istuimme alas ja tilasimme kahvit. Aluksi oli pientä pingotusta ilmassa, sellainen luonnollinen jännitys, kun 2 ihmistä tapaa ensi kertaa tällä tavalla. Mutta se karisi nopeasti. Aloimme jutella ihan tavallisista asioista ensin, säästä, töistä, siitä miten käteni oli parantunut. Huomasin, että Aatos oli uskomattoman helppo puhua. Hän kuunteli tarkkaavaisesti ja esitti fiksuja kysymyksiä. Ei ollut sellaista minä tyyppiä, vaan oikeasti kiinnostunut. Kerroin hänelle vähän itsestäni, mitä mä teen työkseni ja mitä harrastan. Hän puolestaan kertoi hoitajan työstä, sen haasteista ja iloista. Oli ihana kuunnella, kuinka intohimoisesti hän puhui työstään ja siitä, miten hän halusi auttaa ihmisiä. Se oli asia, josta pidin hänessä valtavasti, se aito välittäminen. Jollain tavalla se sai minut tuntemaan oloni turvalliseksi ja nähdyksi. Meillä tuntui olevan heti yhteinen sävel. Keskustelu syveni pikkuhiljaa. Huomasimme, että meillä oli yllättävän paljon yhteistä. Molemmat pidimme luonnossa liikkumisesta, vanhoista elokuvista ja tietyn tyyppisestä musiikista. Jaoimme myös samankaltaisia arvoja elämässä, kuten rehellisyyden ja toisten kunnioittamisen. Puhuimme jopa siitä, miten tärkeää on olla avoin uusille kokemuksille ja ihmisille. Se tuntui todella merkitykselliseltä. Tunsin, että tässä ei ollut kyse vain pinnallisesta jutustelusta, vaan jostain syvemmästä yhteydestä. Hän kertoi myös omasta elämästään, perheestään ja siitä, miten hän oli päätynyt hoitoalalle. Kysyin häneltä varovasti, oliko hänellä kumppania, ja hän vastasi, että ei ollut. Tunsin valtavan helpotuksen aallon pyyhkäisevän ylitseni. Se oli kuin ilmaa olisi päästetty ulos keuhkoista. Sitten hän kysyi minulta samaa. Sanoin, että en minäkään. Siinä hetkessä tuntui, että kaikki loksahti paikalleen. Ymmärsin, että tämä tapaaminen oli paljon enemmän kuin vain kiitoskäynti. Se oli alku jollekin uudelle. Kahvit kuluivat huomaamatta ja huomasimme olleemme kahvilassa jo melkein 2 tuntia. Aika lensi siivillä hänen seurassaan. Kun oli aika lähteä, tunsin haikeutta. En halunnut, että tämä hetki päättyisi. Hän ehdotti, että voisimme nähdä uudelleen. Sanoin heti, että totta kai. Sovimme jo seuraavasta tapaamisesta, tällä kertaa illallisesta. Kun kävelin pois kahvilasta, tunsin keveyttä ja iloa. Käsivarteni haava oli jo lähes parantunut fyysisesti, mutta nyt tuntui, että myös sydämeni oli alkanut parantua ja täyttyä uudella toivolla. Olin odottanut jotain tällaista pitkään, ja nyt se oli todella tapahtumassa. Tämä oli vasta alkua. Illallinen Aatoksen kanssa oli suorastaan maaginen. Olin valinnut paikan huolella, vähän rennomman, mutta silti tunnelmallisen ravintolan, jossa voisi jutella rauhassa. Kun Aatos saapui, hänellä oli yllään tumma kauluspaita, joka korosti hänen silmiensä väriä entisestään. Minulla oli taas se sama jännityskupla vatsassa,
mutta se hälveni heti, kun hän hymyili ja aloimme jutella. Tällä kertaa keskustelu oli vielä syvempää. Puhuimme lapsuudesta, unelmista, peloista ja toiveista. En muista, milloin olisin viimeksi tuntenut olevani niin avoin ja ymmärretty jonkun toisen kanssa. Aatos oli loistava kuuntelija ja hänen kysymyksensä olivat aina niin oivaltavia. Hän sai minut puhumaan asioista, joita en ollut edes ajatellut pitkään aikaan, ja se tuntui vapauttavalta. Kerroin hänelle elämäni haasteista ja onnistumisista, ja hän jakoi omiaan. Ymmärsin, että meillä oli molemmilla ollut omat vaikeutemme, mutta olimme selvinneet niistä vahvempina. Hän puhui myös siitä, miten tärkeää hänelle oli löytää kumppani, joka ymmärtää hänen työnsä vaatimukset ja tukee häntä. Hoitajan työ voi olla raskasta, ja hän kaipasi rinnalleen ihmistä, joka jakaisi elämän ilot ja surut. Kerroin hänelle, että ymmärsin täysin, ja että olin itsekin etsinyt samanlaista syvällistä yhteyttä. Tuntui, että jokainen lause, jokainen ele ja jokainen katse syvensi ymmärrystämme toisistamme. Illan edetessä tunnelma muuttui entistä intiimimmäksi. En tarkoita mitään fyysistä, vaan sellaista henkistä läheisyyttä. Jaoimme nauruja ja jopa muutaman kyynelen. Oli ihanaa nähdä, että Aatoskin pystyi olemaan haavoittuvainen ja näyttämään tunteensa. Se teki hänestä entistäkin todellisemman ja helpommin lähestyttävän. Hän kertoi, kuinka hän oli miettinyt minua sen jälkeen, kun olin ollut hänen potilaanaan, ja kuinka hän oli toivonut, että ottaisin yhteyttä. Kuulin sen ja sydämeni pakahtui onnesta. Eli se tunne oli ollut molemminpuolinen. Yhtäkkiä huomasin, että pidin hänen kättään pöydän yli. En edes muista, miten se tapahtui, se vain tuntui niin luonnolliselta. Hänen kätensä oli lämmin ja pehmeä, ja se tuntui täydelliseltä omassani. Katsoimme toisiamme silmiin, ja siinä hetkessä tiesin. Tässä oli se ihminen, jota olin odottanut. Kaikki epäilykset ja epävarmuudet haihtuivat. Tunsin valtavaa rauhaa ja onnellisuutta. Aatos hymyili minulle ja puristi kättäni kevyesti. Tuntuu kuin olisin tuntenut sinut jo vuosia, hän kuiskasi. Tunsin täysin samoin. Illallinen venyi pitkälle yöhön, ja kun lopulta lähdimme ravintolasta, oli jo pimeää. Kävelimme rauhallisesti kadulla, käsi kädessä. Keskustelu jatkui kevyempänä, mutta se syvä yhteys pysyi. Kun saavuimme minun kotiovelleni, pysähdyimme. Ympärillä oli hiljaista, vain muutamia autojen ääniä kantautui kauempaa. Katsoimme toisiamme, ja hetki tuntui pysähtyvän. Tunsin, kuinka hän nojasi lähemmäksi, ja sitten hän suuteli minua. Se oli pehmeä, hellä suudelma, täynnä lupausta ja odotusta. Se oli suudelma, joka vahvisti kaiken, mitä olimme illan aikana kokeneet. Tässä oli rakkaus, ja se oli alkanut haavasta kädessäni. Siitä illasta lähtien kaikki tuntui muuttuvan. Suhteemme Aatoksen kanssa syveni joka päivä. Emme enää piilotelleet tunteitamme, vaan annoimme niiden näkyä. Vietimme paljon aikaa yhdessä, kävimme kävelyillä, kokkasimme toisillemme ja katsoimme elokuvia. Jokainen hetki hänen kanssaan oli täynnä iloa ja uusia löytöjä. Opin tuntemaan hänet entistä paremmin, hänen pienet tapansa, hänen lempiasiansa ja ne asiat, jotka saivat hänet nauramaan aidosti. Ja hän puolestaan oppi tuntemaan minut. Se oli ihanaa, kun toinen tiesi, milloin olin väsynyt tai milloin tarvitsin tilaa. Se oli sitä syvää ymmärrystä, jota olin aina kaivannut. Meillä oli uskomaton kyky puhua kaikesta. Ei ollut aiheita, jotka olisivat olleet kiellettyjä tai liian kiusallisia. Puhuimme tulevaisuudesta, perheistä, unelmista ja peluista. Yksi tärkeimmistä asioista oli puhua siitä, mitä halusimme suhteeltamme ja elämältämme. Molemmat olimme sitä mieltä, että halusimme jotain kestävää ja aitoa, jotain, joka perustuisi luottamukseen ja kunnioitukseen. Ja kyllä,
Puhuimme myös homoseksuaalisuudestamme avoimesti ja rehellisesti. Se ei ollut este, vaan osa sitä, keitä olimme. Se teki suhteestamme vain vahvemman. Pian aloimme viettää yhä enemmän aikaa toistemme luona. Yöt sulautuivat aamuihin ja oli ihanaa herätä toisen vierestä. Pienet asiat, kuten aamukahvin keittäminen toiselle tai toisen halaaminen nukkuessa, tuntuivat merkityksellisiltä. Opin myös arvostamaan Aatoksen työtä entistä enemmän. Hän puhui joskus vaikeista potilastapauksista, ja minä kuuntelin. Yritin olla hänelle tukena, samalla tavalla kuin hän oli ollut minulle. Se oli sitä kumppanuutta, jota olin etsinyt. Muutaman kuukauden kuluttua aloimme puhua yhteen muuttamisesta. Se tuntui luonnolliselta seuraavalta askeleelta. Emme halunneet kiirehtiä, mutta tiesimme molemmat, että tämä oli jotain, mitä halusimme. Löysimme ihanan asunnon, joka tuntui heti kodilta. Sen sisustaminen yhdessä oli hauskaa, ja se tuntui kuin rakentaisimme yhteistä pesää. Jokainen yhteinen päätös, oli se sitten sohvan valinta tai illallisen valmistaminen, vahvisti tunnetta siitä, että olimme tiimi. Elämä Aatoksen kanssa on ollut kaikkea, mitä olen koskaan toivonut ja enemmänkin. Hän on se, joka näkee minut aidosti, ja se, joka saa minut tuntemaan oloni turvalliseksi ja rakastetuksi. Hän hoiti sen pienen haavan kädessäni, mutta paransi samalla paljon syvempiäkin asioita sielustani. Hän avasi sydämeni uudelleen rakkaudelle, ja se on ollut suurin lahja, jonka olen saanut. Tulevaisuus hänen kanssaan tuntuu kirkkaalta ja täynnä mahdollisuuksia, ja kaikki alkoi siitä yhdestä, sattumanvaraisesta päivystyskäynnistä.